sit kaveri on myös sammunut äijä porttikongissa. Miten lapset oppii käyttämään tuota kaverisanaa? Kun ei ne tiedä, mikä se on. Eihän ne uskalla mennä kaverisynttärille, kun ne pelkää, että siellä on sammunut äijä siellä. Tervetuloa kaverisynttäreille! Olisiko teillä kaverille 2 euroa heittää? Kaveri voisi 2 laulolla näyttää teille Frozenia, jos haluaa. Let it go! Let it go! Can't hold it back anymore! Päättäkää nyt, mitä se tarkoittaa.